Helouta, helou ja tervetuloa taas tänne Sakarin ja Riekkiksen perkauksien pari, jos näitä nyt voi perkaukseksi kutsua. Tällä kertaa katsellaan vähän Alviina Alametsän, eli tällaisen europarlamentaarikon videota, missä hän puhuu tasa-arvosta ja muusta kohtuullisen sekavasta setistä. Todennäköisesti voisin veikata, että päästään taas sellaiseen niin kuin oikein syviin vesiin, mutta täytyy kaikkien muistaa heti lähtökohtaisesti tämä tilanne, että Alviina on kuitenkin Suomen kannalta ehkä jollei tuhoisin, niin ainakin aika lähelle tuhoisinta europarlamentaarikkoa ihan vain jo pelkästään sen takia, että esimerkiksi hän äänestää joka ikinen kerta, että jos Alviina äänestää jonkun asian puolesta, niin todennäköisesti se on Suomen vastainen päätös silloin. Se on Suomelle huono juttu, jos Alviina äänestää jonkun asian puolesta, niin se tarkoittaa, että se asia ajaa Suomea katastrofin partaalle, kuten esimerkiksi vaikka ennallistamisasetus ja aika monta muuta. Mutta miten Sakari, sulla on fiiliksiä tästä keisistä? En mä tiedä, tämähän on, onhan tämä nyt niin kuin juhannusneito tämä Alviina. Nyt kato, kuitenkin tämmöinen lämmin kesäpäivä, niin tämmöinen niin kuin kesäneito voisi olla. Sinänsä sopii aiheeseen ja vaan tässä itse asiassa feminismistäkin viime aikoina se mustat säkit siihen liittyy, niin puhuttu, niin katsotaan mitä Alviina ja siinä on myös Heidi Hautala sitten keskustelee. Niin mennään videon pariin. Joo, ja alkuun me kipataan sitä, että aloitetaan kohdasta 235, koska siinä kohtaa alkaa sitten vähän niin sanotusti parempi setti, niin sanotusti parempaa seppälää lähtee siitä, mutta ei mitään, lähdetään vetämään siitä Alviinan ja Heidi Hautalan laadukasta sisältöä eetteriin. Pistetään tuosta vielä teille äänet päälle, niin kuulette. Yksi semmoinen hauskimpia juttuja oli tämä, että mä toimin tällaisessa itkiä naisten ryhmässä joskus kauan aikaa sitten. Me käytiin itkemässä ydinvoimaloissa ja mulle tuli nyt yhtäkkiä mieleen tämmöinen, että käytiin itkemässä. Alkaa hyvin. No, tämä alkaa hienosti, hei. Käytiin itkemässä ydinvoimaloissa. Tämä lähtee suunnilleen samalle laukalle kuin määrityt salaliittoteoriat siitä, että ydinvoimalat pitää jäähdyttää pikkulasten verellä. Niin tämä lähtee, että me käydään itkemässä ydinvoimaloissa. Mutta nämä on se, että tämä on käynyt oikeasti varmasti itkemässä ydinvoimaloissa. Hei, miettikää, miten niin kuin sekavaa sakkia tämä porukka on. Tuleeko tästä, Sakari, mitään mieltä? Ei, muuta kuin että aika niin kuin heti menee niin kuin laukalle kuin itkemässä. Hyvää päätyy, heti lähdetään tykittämään. Silloin, kun vihreät oli aika uusi puolue, ihan siellä jossain niin 80-luvun lopulla, niin keksittiin kaikkia jänniä tempauksia, jotka sitten toi ihmisiä yhteen. Et esimerkiksi Satu Hassin kanssa me oltiin mukana tällaisessa vihreiden haastajanaisten tempauksessa, koska me ei haluttu asettaa presidenttiehdokasta. Vuosi oli 1988. Siellä oli tarjolla Paavo Väyrystä ja istuvaa presidentti Mauno Koivistoa ja muutamia muita. Ja me lähdettiin näitä... Siis ihan oikeasti, väitäksä, että Mauno Koivisto olisi ollut valmis lähteä vihreiden ehdokkaaksi? Vai onko tämä joku, että vihreät olisi voinut lähteä Paavo, tai siis Mauno Koiviston taustaryhmään tai Paavo Väyrysen taustaryhmään? Ei niin varmaan ollut kyse siitä, että vihreillä ei olisi ollut mahdollista, niin kuin, että vihreät olisi saanut omaksi ehdokkaakseen Paavo Väyrysen tai Mauno Koiviston, vaan kyse oli varmaan siitä, että ei ollut ketään sellaista ehdokasta, joka olisi voinut heittää siihen aikaan. Teillä olisi Heidi ollut ihan malliesimerkki hyvästä ehdokkaasta. Linkola, Pentti Linkola sinne vihreät ehdokkaaksi. Oikea vihreä, joka ymmärtää esimerkiksi sen, että maahanmuutto ei paranna ilmastoa, vaan tuhoa ilmastoa. Mitä Sakarille tulee mieleen? Oliko Linkola tuohon aikaan vihreissä vielä? Oli. Linkola oli tuohon aikaan vielä vihreissä. Olisin voinut sitä äänestääkin vihreitä siinä tapauksessa. Vihreä ehdokasta, että kyllähän se on aito vihreä, että maahanmuutto just tämä niin kuin hiilijalanjälki moninkertaistuu, kun ne tulee Afrikasta lämpimistä maista tänne, niin, se on se aito oikea vihreä, on Linkola. Ja tässäkin on heti tekstissä, ja me lähdettiin näitä viittä miesehdokasta haastattelemaan porukalla. Etkö sä jumalauta Heidi Hautala tiedä, että ei ole miehiä ja naisia, on vaan henkilöitä? Miten jumalauta tää voi puhua tällä? Tää on niin kuin yhtä saatanan vappupalloilua. Heti alusta lähdetään Heidi. Nyt vähän terästäydy siellä. Ehkä se oli vuosi 88, niin silloin oli vielä miehiä ja naisia. Niin, mutta ei tänä päivänä puhua tuolla, että on kauhean sovinistista puhetta. Viittä miesehdokasta haastattelemaan porukalla. Ja ne sai hirveästi huomiota ja me saatiin esiin asioita, jotka ei olisi muuten tullut. Ja tämä, mikä aina mua naurattaa, kun mä ajattelen vaikka Satu Hassia, niin hän... Munkin mielestä Satu Hassi on aika naurettava poliitikko, mutta ei siitä sen enempää. Kysy presidentti Koivistolta. Ei, sano vaan. Niin, tuossa tuli Hourulo kirjoittaa, että
1988 ei voinut vielä äänestää, niin, niin hän oli 16-vuotias. Se tuli mieleen, että oli 10-vuotias. Mutta Mä olin kolme. No niin. Ei ollut vielä ihan lottovoittohetket siinä vaiheessa äänestyksessä. Niin. En seurannut politiikkaa silloin vielä. Oletteko te koskaan joutunut jäämään kotiin hoitamaan sairasta lasta? Ja siitä tuli aika semmoinen, sanotaanko, tyrmistynyt reaktio presidentiltä vuonna 1988. Ja kuitenkin meitä huvitti se, että siellä presidentin takana hänen puolisonsa Tellervo Koivisto myhäili hyvän tahtoisesti. Eli... Humpapahu. Niin. Mulla tulee mieleen tästä, että mitä jos Marinilta kysyttäisiin, tai siis on, niitä oli koskaan, joo. Niin. Presidentin aikana, presidentin valtakauden aikana, niin se on ihan ymmärrettävä toi tyrmistys, mutta niin, en tiedä. Mutta se täytyisi niinku muistaa se, että tohon aikaan monesti myös elämä oli vielä sitten sitä, että naisethan meni töihin vasta isoissa määrin, muistaakseni 60-70-luvulla rupesi menemään naiset oikeasti isossa määrin töihin ja muuta. Että, no ei varmaan ollut ihan kauhean nuoria siinä vaiheessa noin Tellervo ja Maunokainen. Niin mä veikkaan, että Tellervo on itse asiassa aika paljon elänyt sillä. Mä en tiedä, minkälainen on Tellervo Koiviston työhistoria, mutta mä voisin veikata, että Tellervo Koiviston työhistoria on aika pieni. Niin. Kun suhteessa sitten Maunoon, että vähän niin kuin esimerkiksi mietitään vaikka jotain, sanotaan, no en mä tiedä, mutta siis keskimäärin joku, niin kuin jos sun puolisos on ollut 80-luvulla joku iso valtaa tekevä poliitikko, ollut viimeisen, on presidenttinä 80-luvulla, niin on 30 vuotta ennen sitä ollut koko ajan politiikassa mukana ja tehnyt poliittista hommaa, niin ehkä sulla ei ole, mä veikkaan, että sun ei, mä en tietysti, mulla ei ole tietoa, mutta mä veikkaan, että se ei välttämättä ihan kauheasti ollut työelämässä se Tellervo. Niin kuin semmoisessa, niin kuin, ja aina täytyy muistaa se, että esimerkiksi niin kuin, jos sä mietit sitä, että kumpi teistä kahdesta jää kotiin hoitaa lasta, niin täytyy aina muistaa se, että sillä on myös merkitystä, minkälaiset duunit teillä on ihmisinä. Kumpi voi jäädä hoitaa lapsia kotiin, näin päin pois. Niin, niin on vähän merkitystä. Että... Se on just noin, että eihän niin kuin noiden, jos Koivisto on varmaan pitkä poliittinen ura, jos on presidentiksi päässyt, niin, niin todennäköisesti on ollut paljon pienempi palkka sillä Tellervolla, niin niiden talouden ei kannata toimia niin, että sen Koivisto jää sinne hoitelee kipeitä lapsia. Mutta tämmöisiä kaikkia hassuja juttuja on tullut tehtyä. No hyvä juttu, että on tullut tehtyä kaikkia hassuja juttuja. Ja kohtuullista vahinkoa siinä sivussa Suomelle ja Suomen kansalle, valitettavasti Heidi Hautala. Eli niin kuin tämmöisiä kaikkia hassuja juttuja on tullut tehtyä, jotka sitten niin kuin ikään kuin on sitonut ihmisiä yhteen, niin ihan kiva muistella pitkänkin ajan jälkeen. Siis toi on tosi tärkeä tempaus, myös tietynlainen feministinen mielenilmaus ja varmaan siinä ilmapiirissä aika uudenlainen. Ja jotenkin mä mietin, tästäkin me ollaan puhuttu sunkaan jonkin verran, että tällaiset haasteet, niin edelleen ne on politiikassa läsnä, että vaikka niin kuin moni asia on mennyt eteenpäin, niin kyllä mä ainakin koen, että etenkin miehillä on etulyöntiasema monessa asiassa politiikassa. Mitä mieltä sä olet? Tähän täytyy pysähtyä. Miehillä on etulyöntiasema. Okei, meillä oli viimeksi viiden naisen, viidestä hallituspuolueesta, niin viiden puheenjohtaja oli nainen. Nyt neljästä hallituspuolueesta kolmen puheenjohtaja on nainen. Missä on se miesten ylivalta siellä näkyy? Joo, mä itse asiassa katsoin noita ministereitä, niin ennen lähetystä. Mä en nyt muista niitä lukuja, mutta suurin osa on naisia ministereistä tämänkin hallituksen. Ei se nyt ihan, niinku, ihan siltä. Ehkä siellä on neljä, vaikka se viisi miesministeriä, niin siinä on viisi liikaa Alvinan mielestä. No ehdottomasti. Siis Alvinan mielestä tasa-arvo on siinä vaiheessa täydellinen, kun valkoisia heteromiehiä ei enää ole. Mä veikkaan, että Alvina on tyytyväinen siihen, että nyt on tasa-arvo on voittanut. Tasa-arvo on voittanut taas. Joo, siis se mun mielestä niin kuin, hyvin usein huomaa, että miehet mielellään niin kuin tukee toisiaan. Miehet tukee toisiaan, okei. Ja naiset ei tue toisiaan. No ehkä, siis tässä toi voi olla ihan oikeassa, että naiset varmaan harvemmin ehkä tukee toisiaan. Mä veikkaan itse asiassa, että naiset on sen verran pöhlöjä, että ne on sen verran katkeria toisilleen ehkä monesti, että ne ei sitten tue toisiaan. Se voi hyvin olla, jos pitää paikkansa. En tiedä, mutta voisi. Niin, siis puhutaan aina naisten työpaikalla myrkyllinen
kyllä. Ilmapiiri, kun on toisilleen kateellisia, että voi olla, tämä onkin yksi kohta, missä puhuu totta. Niin. Paikkansa pitävää. Ja, mutta kuitenkin täytyy muistaa se, että isossa kuvassa poliittinen ilmapiiri ja politiikka ja toi poliittisten päättäjien paikat, niin ne on isossa kuvassa kuitenkin kaikista eniten. Ne on hyvävelivelverkostoa, jossa päästään hyvävelimentaliteetillä eteenpäin ja sopivat kaverit valitaan sopiviin pesteihin, kuten esimerkiksi aikoinaan, kun Kimmo Kiljunen ei päässyt eduskuntaan, niin se palkattiin heti ministerin erityisavustajaksi ja kaikkea tämmöistä, että siis eihän siellä tavoite ole se, että siellä parasta valittaisi muutenkaan, vaan siellä valitaan sopivia. Näinhän tämä toimii, tämä systeemi. Esimerkiksi keskustelutilanteissa, kun pitää niin kuin muodostaa jotain kantaa tai päättää jotain. Meinaatko sinä, Heidi Hautala, nyt ihan oikeasti, että naiset on jotenkin siinä mielessä parempia siellä, että ne on enemmän uskaltaa olla jotain asiaa vastaan? Siis se menee niin, että politiikassa useimmiten siellä on aina vaan pelkästään 1, 2, 3, 4 vahvaa persoonaa ja loput on puhuvia päitä, jotka tekee niin kuin käsketään. Näin se politiikassa toimii tämä homma. Muuallakin yhteiskunnassa. Kyllä, muuallakin yhteiskunnassa se toimii aika useasti just näin. Ja sen takia ne miehet ehkä tukee toisiaan, koska siellä on niitä alppoja seassa. Onko naisten puolella sitten niin, että siellä ei ole ketään ja kaikki vaan kyräilee omissa oloissaan, vai miten se niin kuin sitten menee, en tiedä. Ja siihenhän on yksi sellainen vastalääke, joka on se, että naisten pitää siterata toisiaan, että niin kuin Alviina sanoi, eikä sillä tavalla, että niin kuin Antti sanoi. Eli siis kannattaa sanoa, että oli niin kuin Alviina sanoi, no totta kai silloin, jos Alviina on sanonut niin silloin kannattaa sanoa niin. Taikka sitten, että mä en ainakaan nähkyä mitään, siis näetkö sä mitään järkeä tässä, että sä miettisit ensimmäiseksi, jos sä siteerat jotakuta, että mitä sukupuolta se on, ketä sä siteerat. Mä en näkyä mitään järkeä taas tässä hommassa. Ei tietenkään. Asia pitäisi olla niin kuin se, mikä on merkityksellistä, ei se, että sanoiko se nyt Alviina vai sanoiko se nyt Heidi tai sanoiko se nyt Antti vai kuka sen sanoi, niin sille ei mitään väliä ainakaan mulle. Siis merkitys on sillä, että se on fiksusti sanottu ja se on fiksu lausahdus ja se on totta tai jotain muuta vastaavaa. Antti saa ihan tarpeeksi tukea niin kuin muutenkin, mutta Että semmoinen niiden tilanteiden tiedostaminen joskus johtaa vähän semmoiseen myöskin niin kuin huvittuneisuuteen, että voiko nämä oikeasti nämä ihmiset olla näin tiedostamattomia? Että ne... Mulle tulee Heidi Hautala ihan täsmälleen sama fiilis, kun mä kuuntelen sinua, että voiko ihmiset olla näin pöhlöjä? Että ne miettii ensimmäiseksi sitä, ei sitä, mitä joku ihminen on sanonut, vaan sitä, että mitä sillä oli jalkojen välissä, joka sen sanoi, niin se on niin kuin jotenkin merkityksellistä. Joo, mennään. Pikkusen tiivistetään tahtia, että tulee yhtä pitkä. Huomaan niin kuin omia käyttäytymiskaavojaan, jotka vielä on sillä tavalla, että varsinkin jos niin kuin jossain yhteisössä niin kuin naisia on selvä vähemmistö, niin se kulttuuri on hyvin semmoinen niin kuin ikään kuin miesmaailmaa katsova ja tukeva. Mutta että tämän takia esimerkiksi juuri eilen Euroopan parlamentti, niin kuin hyvin tiedät, niin olimme päättämässä siitä, että kaikissa EU-maissa pörssiyhtiöiden hallituksiin pitää saada vähintään 40% naisia, että 60% miehiä riittää. Ja tämä luo monimuotoisuutta ja ehkä sit muuttaa sitä kulttuuria, minkä niin kuin kautta asioita tarkastellaan. Niin, pakkohan tämä laittaa poikki, että tässä nyt on se ongelma, että jos annetaan niin kuin, tavallaan päästetään naisia pelkästään sen takia, että ne on naisia, eikä heidän pätevyyden takia, niin tässä niin kuin hävii ne pätevät naiset. Niin kuin se on, niin ne muut ajattelee, että ne on niin kuin vaan sen takia siellä pörssiyhtiöiden johtokunnassa, että ne on niin kuin naisia, eikä heidän pätevyyden takia. Että ei oikein toimi, että toi miehet on ollut aikaisemmin jossain pärjännyt vaikka pörssiyhtiössä, niin koska ei ollut tasa-arvoa, mutta aikaisen korjaus. Naiset pääsee sinne, ihan varmaan. Niin ja siis pätevät naiset pääsee. Siis kysymys on vaan siltä, että pätevät naiset pääsee. Sitten tämmöiset Heidi Hautalat ja Alviina Alametsät ei välttämättä pääse, koska he eivät riittävän päteviä sinne, mutta siis se on niin kuin oikeasti vaan kylmä tosiasia, että pätevät ihmiset pääsee niiden. Pörssiyhtiöt palkkaavat hallituksensa päteviä ihmisiä, ei tarkoitus palkata sopivia sinne. Niin tämmöiset, sitten kun palkataan sen 40% naisia, niin sitten kaikkia naisia ruvetaan kohteleen siellä pörssiyhtiöiden hallituksessa, että hei, sä oot päässyt tänne sen takia, että sulla on pillu, ota poskeen mentaliteetilla, ei niinkään sillä, että sä oot oikeasti pätevä tässä hommassa. Niin,
lisää sovinismia. Sovinismia. Niin. Jolloin niin kuin naisilla on helpompaa tuoda niin kuin omia näkökulmiaan keskusteluun. Joo, siis ei se, tuo, se on oikeasti, se tulee tosi paljon vaikeammaksi naisille tuoda niitä omia näkökulmia, vaikka niitä on enemmän siellä. Jos ne kaikki 60% niistä onkin miehiä, ja ne miehet vaan ajattelee, että ei vittu, ei, ei, nämä on täällä vaan sen takia, että näillä on pillu jalkojen välissä, nämä on sen takia täällä päättämässä. Ei sen takia, että ne olisi päteviä jossain asiassa. Tämä on ihan, siis, tämä on ihan käsittämätön ajatus. Siis kenenkään ei pitäisi päästä yhtään mihinkään sen takia, että sillä on housujen välissä oikeat värkit, niin semmoiseen tehtävään. Toki tietysti mä nyt ymmärrän, että joissain niin sanotuissa maailman vanhimmassa ammatissakin, niin sillä on vähän merkitystä, mitä siellä housujen välissä on, mutta siis siinä nyt taas sitten se on niin kuin se homma, mikä on tarkoitus duunata, että mutta sitten taas jos pitäisi niin kuin miettiä jotain aivotoimintaa tai jotain tämmöistä, niin se ei ehkä ole se paras ratkaisu siinä vaiheessa, että mietitään ensisijaisesti sitä, että mitä sulla on jalkojen välissä, niin tämä on niin käsittämättömäksi menee tämä maailma. Joo, ei tämä oikein liity, niin kuin todellakaan liity tasa-arvoa tai yhden. Ja sitten taas tässä aina päteviä ihmisiä sitten syrjitään. Se on vaan kylmä tosiasia. Liittyen tähän tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen, me iloittiin myös tosi paljon tästä sun twiitistä koskien tätä asiaa. Haluatko sä valaista sitä vähän? Okei, joo. Siis tämä ikään kuin tämä niinku miesten toisilleen antama tuki tilanteissa, jossa naiset helposti jää sit sivuun, niin se on yksi asia. Mutta sitten on sellainen erikoistapaus, että keskimäärin monilla miehillä on taipumus niin kuin ottaa tilaa enemmän kuin on kohtuullista jossain keskusteluissa. Ja tämä mun twiitti koski Politiikkaradion keskustelua, jossa mä olin Petri Sarvamaan ja Eero Heinäluoman kanssa. Ja mä meinasin kävellä ulos siitä tilanteesta kesken. Mä teen harvoin mitään sellaista, mutta joskus teen. Mutta mä en sitten kuitenkaan tehnyt sitä, mutta se syy oli se, että mä tajusin, että varsinkaan kollega Eero Heinäluoma ei antanut mulle niinku ollenkaan ikään kuin niinku tilaa. Hän itse otti sen suurimman osan siitä tilasta ja Petri Sarvamaa sitten kiihotti Heinäluoman tällaiseen kaksintaisteluun, joka on myös tyypillistä sitten, kun miehet on niinku eri puolilla, niin ne sitten ottaa tilaa sillä tavalla. Okei, miehet rupeavat väittelemään asiasta, niin silloinkin se on väärin, että hänelle ei anneta niin kuin jo tilaa sitten enää. On tämäkin niin kuin siis sillä, että mä ymmärrän, että Eero Heinäluomahan on äärimmäisen huono keskustelija ollut aikoinaan monissa, varmaan SDP-läisten mielestä helkkari hieno, mutta Eero Heinäluomahan on ollut aikoinaan SDPn puheenjohtaja, niin vaaliväittelyssä niin yksi kovimpia päällemöykkääjiä koko ajan, ja sitähän Suomessa pidetään niin kuin onnistuneena keskusteluna, kun huutaa vaan toisen päälle, mutta sanotaan, että mun mielestä se ei ole keskustelua, vaan se on huonoa käytöstä ja älämölöä, mutta joo. Ja jos tämä nainen ei pysty itse keskustelemaan tai sille mitään sanottavaa siihen aiheeseen, niin miksi sille pitäisi antaa ihan hirveästi aikaa jaaritella siitä, että täällä on liian vähän naisia keskustelussa vai? Niin, en mä tiedä, eikö se niin kuin vähän niin kuin evoluution luoma asia, että miehet kaksintaistelee keskenään hyvin paljon ottaa yhteen. Mieluummin miesten kanssa, kun tietenkin varsinkin fyysisesti, jos ottaa, niin koskaan naisten kanssa ja sitten henkisestikin, niin näin se menee. En mä tiedä siis toisaalta, eiköhän Li Anders, Sanna Marinit on nimenomaan puhunut päälle tuossa, nimenomaan miesten Orpon, no kyllä Riikakin päälle, mutta en tiedä, onko se ainakaan nykyisin, niin no joo, tämä on aika tuore tapaus, mutta kyllä naisetkin osaa ainakin viime vaaliväittelyssä. Joo, siis kyllähän nämäkin totta kai, mutta se on aikoinaan, kun Eero Heinäluoma oli SDPn PJ, niin se oli kyllä semmoista toilailua se touhu. Että ne niin kuin dominoi tilannetta sillä omalla niin kuin väittelyllään. Ja toikin on sinänsä niin kuin sitten, että jos on tämmöinen keskustelu, missä on kolme ihmistä ja toimittaja, niin se on sen toimittajan munattomuutta, että se käy se tilanne noin. Ei se ole niiden kahden väittelijän vika. Oli ne väittelijät sitten miehiä tai naisia, niin ei se ole niiden väittelijöiden vika, vaan se on toimittajan vika. Sitten mä sanoin hänelle jälkikäteen Eerolle, että et huomasit sä, mitä siinä tapahtui, että sä puhuit niin paljon enemmän kuin esimerkiksi minä, että sitä voisi jo vähän miettiä, että oliko se sulle kauheasti edullista. Ja sit tosiaan, totta kai se on. Se on aina edullista, kun poliitikko pääsee puhumaan ja toinen ei pääse antaa vasta-argumentteja. Totta kai se on aina edullista.
Joku tota kuulija oli mitannut ne minuutit ja ne todisti tämän, minkä mä olin niinku kokenut siinä tilanteessa hyvin häiritsevänä. Ehkä naisilla on myös sitten taas tämmöinen niinku vastakkainen ongelma, että ei ehkä halua ottaa sitä tilaa, mikä itselle kuuluisi. Että semmoinen tietynlainen niinku ujous tai arkuus, epävarmuus, mikä ei ole hyvä asia sekään. Mutta tässä kohtaa mä olen samaa mieltä. Tuleeko sulla tähän jotain? Niin, mä vähän luulen, niin se on ihan samaa mieltä, mutta eikö tämä ole niinku taas tämmöistä niinku evoluutiobiologia? Tässä on meillä biologian tunnilla, miksi miehet ja naiset ja käyttäytyy toisella tavalla. Et ne, kun se on aikaisemmin ollut heimoyhteisössä nainen heikko, niin se täytyy olla vähän sen niinku varuillaan ja arka, ja, jotta hän selviää. Juuri näin. Silloin, jos ihmiset keskustelee ja ymmärtää, kuulee toisiaan, ehkä kommentoi vähän toisiaan sillä tavalla, niin kuin, että siinä opitaan yhdessä jostain asiasta ja että kaikki pääsee esiin. Joo, toi olisi tosi kiva, että kaikki pääsee esiin, kaikki pystyy keskustelemaan, ihmiset puhuu ja ymmärtää toisiaan, mutta käykääpä nyt Heidi ja Alviina joskus oikeasti juttelemassa ihmisten kanssa, niin se tahallinen väärinymmärtämisen määrä on aivan älytöntä. Ja te kaksi olette monesti ehkä parhaimpia esimerkkejä siitä. Niin kyllä, ei vihreiden kanssa oikein pysty keskustelemaan. Ei. Vihreillä ja putinisteilla on sama ongelma. Kummankaan kanssa ei pysty keskustelemaan, koska molemmat ymmärtää väärin. Joo, ehdottomasti. Ja tämä on varmasti semmoinen meidän itse kullekin ja kaikille sellainen tietynlainen oppi, että tarkkaillaan sitä, että miten me ollaan jossain tilassa, miten me otetaan sitä haltuun. Että se olisi mahdollisimman tasaista, että jos tuntuu, että itse jää varjoon, niin miten voisi tulla pois sieltä varjosta. Niin. Tai toisaalta ennen kaikkea, jos on itse se, joka syö kaiken tilan ympäriltään, niin voi miettiä, olisiko näillä muillakin jotain annettavaa, aivan, joo, jotain mielenkiintoista sanottavaa, minkä mä haluan kuulla. Yleensä vastaus on, että joo. Mutta niin kun näähän on usein hyvin tiedostamattomia asioita, ja se on ehkä vähän se surullinen juttu, että ihmiset eivät ehkä itsekään ajattele, miltä se kaikki kuulostaa ja näyttää. Että... No varmasti ne on tiedostamattomia, mutta siis kyllä se niin kuin tommoisessa, että radiokeskustelussa, niin mun mielestä se on edelleen toimittajan tehtävä jakaa ne puheenvuorot. Ei se, että tuntuu vähän hassulta mennä johonkin poliittiseen, jos olisi oikeasti jossain poliittisessa radio-ohjelmassa keskustelemassa jostain asiasta, ja sitten sä väittelet, että siinä on kolme ihmistä. Kolme on muuten itse asiassa tosi huono vaihtoehto tuommoiseen keskusteluun, mutta jos se olisi kolme ihmistä, ja sitten siinä kahden kesken tulee sellainen väittely, niin kyllä mulle tulisi ainakin sellainen fiilis, että me ollaan tässä tämän kahden kanssa nyt väitelty tästä asiasta, niin olisiko sulla hei kolmas siellä jotain sanottavaa tähän aiheeseen? Mutta itse asiassa, niin, ehkä liittyen tähän, niin ne on itse asiassa huonoja keskusteluja, jos on paljon. Nimenomaan. Korkeintaan 4. Mitä nämä on nämä? Ja 3 on aina on huono. Joku islami-ilta. Niin, no siis ne on niin ehkä 4, niin kuin A-studiosta, 2 niin kuin samalla puolella, niin se... Juuri ehkä. No nämä on tämmöisiä, niin kuin, ehkä tässäkin ihan oikeastaan, tämmöisiä niin kuin peruskohteliaisuussääntöjä. Mutta joo, tosiaan, niin eihän siis niin kuin 3 keskustelijaa on kaikkein huonoin vaihtoehto, koska 3 ei ole jaollinen 2, niin se on huono vaihtoehto. Se on ensimmäinen ei-jaollinen tuommoinen luku, niin se on huono vaihtoehto. Se on nyt tuotu näkyväksi ja sanottu ihan suoraan. Niin, että miehet ottaa liikaa tilaa. Mitkä on sitten sulle sellaisia päätöksiä politiikassa, jotka on tuonut sulle jotenkin voimaa ja uskoa tulevaan? Tuleeko mieleen jotain erityisen merkittäviä? Ei ole pakko olla sellainen, mitä sä itsekään oot ollut tekemässä, mutta yleisesti mikä on ollut sellainen, niin kuin, tuleeko mieleen joku päätös, joka on herättänyt tunnetta? Semmoista, mitä mä oon saanut seurata sivusta, joka mua järkytti suuresti, oli pääministeri Anneli Jäätteenmäen ero. Se päivä, jonka kuluessa kävi selväksi, että pääministeri joutuu eroamaan ja viemään presidentti Haloselle hallituksen eronpyynnön. Et politiikassa on joskus hyvin semmoisia niinku raakoja tilanteita. Ja en ollut ehkä millään tavalla niinku osapuoli tässä tilanteessa, mutta joutuu todistamaan semmoisia asioita, jossa esimerkiksi niin kuin ihminen jää täysin yksin, ja siinä tilanteessa hän jäi täysin yksin. Ja ne oli etupäässä siis miehiä, jotka omasta ja puolueesta ja vieraista, jotka sitten totesi, että nyt tämä loppu tähän.
No mä oon sinällään tuosta kyllä samaa mieltä, että Anneli Jäätteenmäki sai kyllä kenkäaikat ja sen hylkäs silloin myös omat keskustastakin, mutta en mä nyt syyllistäisi siitä kyllä pätkääkään miehiä. Kyllä mä syyllistäisin siitä ihan niin kuin tätä koko systeemiä, että Anneli Jäätteenmäellä kävi pikkusen huono vaihtoehto siinä ja hän sai niin sanotusti mustan pekan. Kerrataanpa vielä. Mä muistan, sen oli joku Irak-lausunto, jota se salaili. Joo. Siis oli joku Irakin salaisia papereita, jotka olivat kuulemma vain vahingossa tulleet hänen faksiinsa, ja sitten hän oli lukenut ne, ja niitä tietoja hän levitteli noissa maalitenteissä sitten, mitkä olivat niitä salaisia tietoja, mitkä olivat hänelle vahingossa tulleet, ja hän ei tiennyt, että ne oli salaisia. Niin, tässä ehkä vähän tulee, että Haavisto rikko lakia, niin nimenomaan. Sekä rehellinen, mikä ministeri pitäisi olla. Sitten taas vastaavasti, niin mä en tiedä, onko tässä loppujen lopuksi kyse sukupuolesta, koska Riikka on saanut aika paljon kuraa purra, vaikka hän on nainen. Tai niin kuin sitten taas toisinpäin. Sanna Marin ei sanonut kauheasti. Niin, kyllä. Niin. Tavallaan jotkut sanoivat, että naisia koko ajan sorrit ja jotkut miehiä, mutta ehkä se on siitä niin kuin ideologista kiinni enemmän. Joo, siis enemmän kuin naiseudesta tai miehuudesta, niin se on kiinni siitä, mitä mieltä sä olet. Jos sä oot poliittisesti järkevällä linjalla eli oikealla täällä maahanmuuttokriittisessä siivessä, niin sit sä saat rapaa niskaanelta, olit sä mies tai nainen, mutta jos sä oot siellä vasemmistosiivessä sekoilemassa, kuten vaikka joku Paavo Arhinmäki, niin ei mitään merkitystä. Se on aivan sama, käykö sä graffiteimassa tuolla vähän jotain paikkaa, tai Pekka Haavista, myykö sä sähköverkot ilmaiseksi maailmalle, ja tuokko sä terroristeja Suomeen suomalaisten rahoilla harjoittaa terrorismia, niin se on aivan sama, ei ketään kiinnosta. Jos sä oot vaan oikealla puolella, sille mitään tekemistä sillä, että onko sä mies vai nainen, vaan aina milloin väliä on se, että mitä sä poliittisesti ajat. Niinpä. Tässä on kyllä paljon tekemistä, että varsinkin naispäättäjät niin usein joutuvat eroamaan eri tehtävistä välillä vähän erikoistenkin tilanteiden ja tapahtumaketjujen seurauksena. Joutuu todellakin eroamaan. Muistatteko, meillä oli tässä yksi sellainen pääministeri, muistatteko, oli semmoisessa huumeiden käyttökohussa ja viinajuontikohussa. Ja sitten toinen naisministeri oli myös semmoinen Uniperin myi pois 500 miljoonalla, ja Uniperi teki heti 16 miljardin voitot sen jälkeen. Niin muista, oliko nämä naisia vai miehiä nämä ministerit? Ei vittu niin kuin ihan oikeasti. Hei. Herätkää nyt tähän siis se todellisuuteen. Kaksi viimeistä, ketä on eronnut, ollut miehiä ministeri. Joo. Tämä Junnila ja Rinne, kyllä. Niin kuin, herätkää nyt pahvit vähän sen. Että tämä on niin kuin, varmasti pitää paikkaansa. Niin, no, ei pidä. En tässä tarvitse montaa sekuntia miettiä, kun mulla itsellä oli tämä sama tilanne, että pojat oli päättänyt, että valtio-omisteisen Arctia Shippingin omistajaohjauksesta vastaava ministeri ei olisi saanut pysäyttää yrityksen johtoa viemästä Greenpeacea käräjille. Tajuaksä, eikö toi, en mä oikeasti edes tajua sitä, mitä se teki. Siis sinä estit yrityksen johtoa tekemästä rikosilmoitusta ja viemästä käräjille niitä ihmisiä, jotka rikkoo lakia sitä yritystä kohtaan. Siis onko sehän nyt niin ihan tosiaan, että oli jotenkin väärin, että mä sain tästä vähän sanktiota. Ei vittu ollut, se oli täsmälleen oikein. Siis jos sä Juman kautta estät lain tapahtumista vetoamalla sun poliittiseen päätäntävaltaan, niin sä estät lain noudattamista tapahtumasta, niin ehkä sulla saattaa olla jotain pikkusen syytäkin joutua eroamaan. Niinpä. Ihan käsittämätön tanta. Rauhanomaisesta mielenosoituksesta. Ja rauhanomainen mielenosoitus, te estitte sitä jäänmurtajaa liikkumasta, te rikoitte paikkoja jäänmurtajalla. Se ei ole rauhanomaista. En nyt valehdella taas vähän sen. En aio kerrata kaikkia näitä vaiheita, mutta yllätys. Se, mikä niin kuin tänä päivänä 2022 tuntuu jo aika oudolta, että siinähän oli kyse siitä, että en halunnut, että ohjauksessani oleva valtionyhtiö lähtee tuonne Alaskan arktiselle vesille auttamaan suuryhtiö Shellia öljynporauksessa. Siis arktisessa meriöljynporauksessa, joka on kaikkein riskialttein. Niin siis oliko sä oikein mukana tekemässä sitä Greenpeace-iskoa vai mitä ihmettä? Että siis sä et halunnut, että kyseinen yhtiö menee sinne, niin oliko nämä sun jotain ohjauksessa nämä
Greenpeace-aktivistit, jotka meni sinne rettelöimään sinne laivalle, vai mitä ihmettä, että se, millä sun pitäisi estää tämmöinen, mä ymmärrän sen, että sä haluat estää tämmöisen tapahtuman, koska se on sun poliittisen ideologian mukaista, joka on toki väärä. Mä ymmärrän, että sä haluat tehdä sitä, mutta ei oikea tapa tehdä sitä ole se, että sä estät sitä kyseistä yhtiötä tekemästä rikosilmoitusta ja hoitamasta rikosprosessia semmoisia ihmisiä vastaan, jotka rikkoo lakia sitä yritystä kohtaa. Mikä tässäkin on taas niin vaikeaa ymmärtää, Sakari? En mä tiedä, ehkä viineen saa rikkoa lakia silloin, kun edistetään niiden ideologiaa. Se näyttää olevan aina lentokoneessa nostaa seisoo ja terroristeja roudataan tänne. Että vähän se näyttää, niin elokapina, vähän niin kuin näyttäisi siltä. Tai öljynporasta. Tämä tapahtui 2012-2013. Olisiko se voinut tapahtua tänä päivänä? Vai olisiko silloin vaan sanottu, että ei ole niin kuin eettistä ja moraalista, että Suomen valtion kokonaan omistava yhtiö osallistuu tällaiseen toimintaan, joka pahentaa ilmastonmuutosta? Luulen, että siinä on niin kuin iso muutos 10 vuodessa tapahtunut. Toki tuo sun ilmastonmuutoshumppas on täyttä huuhaata, että sinänsä se on ihan se. Mutta mähän joudun eroamaan siitä. Niin sä joudut Heidi Hautala edelleen eroamaan sen takia, että sinä estit lain noudattamisen tapahtuvan tässä maassa. Sen takia. Sä käytit sun omistajaohjauksessa olevan yrityksen niin kuin johtoon poliittista valtaa ja kielsit niitä noudattamassa käytännössä lakia. Niin jos, siis tämmöisestähän pitää saada, niin kuin, miten nämä voi olla näin siis ääliöitä? Niin se oli siis jos omistajaohjausministeri. Niin. Ja ministeri ja ohjas, rehellinen. Niin. Tunnettu rehellisyydestä, niin ei se oikein vaikuta siltä. Ja siis se, että jos olet minkä tahansa yrityksen niin kuin periaatteessa, mä veikkaan, että olet itseään minkä tahansa yrityksen omistaja, niin jos sä yrityksen omistajana pyydät, että yrityksen johto ei halua, että lakia noudatetaan, niin mä veikkaan, että se saattaa tulla sanomista ihan missä tahansa yrityksessä, ei välttämättä edes vaan valtionohjauksessa olevassa yrityksessä, ja eritoten valtion yrityksessähän se pitää olla ihan ehdotonta, että silloin sä käytät niin kuin sun poliittiset niin kuin mielenosoittajat aiheuttaa valtion yhtiölle kuluja ja ongelmia, niin sä olet niiden niin kuin lainrikkojien puolella, niin onhan se päivän selvää, että sä saat kenkään. Mä en siis voi niin kuin käsittää tätä. En alkuunkaan. Mä uskon, että joo, nykyään asiat on hiukan eri tavalla, että kyllähän vaikkapa elokapina on todella hienolla tavalla siirtänyt tätä niin sanottua Overtonin ikkunaa, eli mahdollisuuksia jotenkin siihen, että mitä nähdään politiikassa mahdollisena ja hyväksyttynä, että tämä on varmaan sellainen, mikä toivottavasti on muuttunut. Mutta tulee mieleen, että moni varmaan tässä niin kuin kuulija on joskus kokenut jonkun ison takaiskun. Tuossahan se nyt taas tulee, että saa rikkoa lakia. Sitä se näköjään vihjasi toi, että se on hienoa, että Overtonin ikkuna. Elokapina muuten ei ole pahemmin osoittanut mieltä tuossa kesän aikaa, että olisiko Sepu jauhottanut ne niin pahasti. Tai sitten poliisillakin on nyt tullut se tilanne, että he saavat toimia, kun ei ole enää vihreää sisäministeriä, niin poliisikin saa toimia. Että niin ei, ole enää, ei ole enää lain suojaa sinänsä, että saadaan rikkoa lakia. Lain rikkomisella ei ehkä enää ole lain suojaa. Kyllä. Omassa työelämässään. Sano vaan. Niin, Mari Rantanen voisi kuvitella, että se on pikkusen erilainen asenne. No, eikö, todennäköisesti. Ei, opiskeluissa tai missä vaan, ja sullekin tämä oli erittäin vaikea tilanne. Mutta sitten sä ponnistit sieltä esimerkiksi europarlamenttiin ja vaikutusvaltaisimpien meppien joukkoon. Miten sä teit sen? Mikä niinku sut auttoi jatkamaan, tiiäksä? Täytyy nyt muistaa se, että kaikki Suomessa vanhat poliitikot, jotka on sössinyt tässä maassa, niin päätyy europarlamenttiin vähintään. Sinne on mennyt Heidi Hautala, Anneli Jäätteenmäkeä, nämä vanhat poliitikot, jotka heittää täällä vähän niin kuin pyyhkeen kehään, kun ne säheltää, niin sitten ne menee europarlamenttiin pelkällä omalla tunnettavuudella, koska europarlamenttiin pääsee tunnetuimmat poliitikot aina läpi, koska sillä on. Paitsi Alvin Alametsä on erikoinen poikkeus, en tiedä mistä, mutta ilmeisesti hän on vihreiden sisällä todella tunnettu. Aivan. No tavallaan, niin kuin, kyllähän siinä tietysti se peruskysymys oli se, että mä en ollut tehnyt niin kuin mielestäni mitään väärin. Mm. Ja sen
sä et ole tehnyt mielestäsi mitään väärin. Ei. Kaikki muiden. Mutta siis tämä on varmaan aika yleinen juttu tämmöisillä ihmisillä, niin kuin tämmöisillä niin kuin vihreillä ja tämän tyylisillä ihmisillä, että he ei koe tehneensä mitään väärää. Sitten se on sivuseikka, mutta sen totesi oikeuskanslerikin. Mutta se, että mä olin edistänyt vihreiden arvoja ja niitä arvoja, jotka nyt on itse asiassa täysin yleisesti hyväksyttyjä arvoja. Mm. Et tota, ei ole, ei ole. Mutta joo, mä hetken sitten mietin, että mitäs tässä tehdään. Mutta sitten mulle tuli tilaisuus niin kuin palata europarlamenttiin. Ja kyllä mä pidin sitä tosi hyvänä ratkaisuna. Ja monestihan nämä tämmöiset niin kuin vaikeat tilanteet johtaa itse asiassa loppujen lopuksi kuitenkin parempaan. Et tota, jos mä olisin nimittäin jäänyt sinne hallitukseen, niin mä en olisi varmaankaan ollut ehdolla silloin europarlamenttivaaleissa 2014. Ja mä en olisi tässä. Mä en tiedä, missä mä olisin, mutta todennäköisesti jossain muualla. Mm. Et tota, et siinä mielessä, että mä voin vaan niin kuin ehkä kiittää sitä, että kävi näin. Se ei ollut kivaa, mutta näin kävi. Mut hei, tästä tuli muuten mieleen vielä, että onko sulla mitään asiaa, mistä sä oot muuttanut mieltäsi? Varmasti. Ennen kuvittelin, että ilmasto, tai siis ennen kuvittelin, että oli otsonikato, sitten tajusin, että ei olekaan otsonikatoa, vaan on ilmaston lämpeneminen, ja sitten hokasin, että hei, eipä olekaan ilmaston lämpenemistä, onkin ilmaston muutos, ja sitten hokasin, että hei, jäätiköt eivät sittenkään sula niin kauhean nopeasti, ja merenpinta ei nousekaan, niin kuin ennen olen väittänyt, joten nyt on vaan ilmastonmuutos ympäripyörätä humpan pumppaa, jossa Greta Thunberg on suurin idolini. En mä tiedä, tämmöisen mä veikkaan, että toi Heidi Hautala on oppinut. Kuunnellaan, mitä Heidi on omasta mielestään oppinut. EU-jäsenyys. Mm. Mä olin niin kuin melko intohimoinen EU-jäsenyyden vastustaja silloin ennen kuin Suomi liittyi, mutta siinä oli kaksi juttua, että tota, Suomihan liittyy tällaiseen niin kuin Euroopan talousalueeseen, johon kuuluu, jonne on jäänyt esimerkiksi Norja, joka on hyvin kunnioitettava maa, mutta en ole koskaan ymmärtänyt sitä, että ne vaan niin kuin ottaa vastaan EU-direktiivejä, eikä niillä ole oikeastaan mitään sanomista niihin. No ei ne niin kuin pääsääntöisesti huonoja ole, mutta anyway. Niin, no eipä Norjan tai Suomellakaan, eihän niillä ole niin kuin 2% ääniosuutus, se on nyt yksi paska hailee. Ehkä Suomellakin olisi parempi se ita. Näinpä. Ei tarvitsisi mitään näitä. Eihän tukipaketteja tarvitse maksaa Norjan. Ei niin. Ja Norjalla on varaa jopa maksaa niitä. Niin olisi. Norja ei tarvitsisi lainaa semmoisien ottamiseen, hoitamiseen. Mutta tota, sitten toinen oli se, että siis tämä demokratia. Että mä niin kuin ajattelin, että se Euroopan talousalue on sen verran niin kuin epädemokraattinen rakenne, joka musta on täysin fakta. Että tota, se ei ollut mikään pienempi paha, jona sitä pidettiin EU-jäsenyyden verralla, johon liittyy jotain kummallisia poliittisia ja turvallisuusjuttuja. Mutta tota, mä äänestin sitä Euroopan talousalueen liittymistä vastaan eduskunnassa, koska se oli musta epädemokraattinen, mutta täysin eri syistä kuin useimmat, jotka sitä vastusti, jotka halusi pysyä EU:sta niin kaukana kuin mahdollista. Mulla se tilanne ei ollut se, että mä olin siinä vaiheessa jo tullut siihen tulokseen, että meidän pitää liittyä Euroopan unioniin, ja tämä, niin kuin mä oon aina siterannut Osmo Soininvaara, joka sanoi mulle, että hei, et ootko koskaan ajatellut, että jos tota, niin kuin pääoma ja tavarat liikkuu niin kuin globaalisti ja valtioiden rajojen yli, niin myös politiikan pitää tehdä se. Mm. Tämä oli mulle semmoinen, mikä niin kuin klikkasi mun päässä, että me tarvitaan. Kuulostaa globalisti eliitiltä, siis politiikankin pitää liikkua rajojen yli tuosta noin vain, eli siis tarkoittaako Heidi Hautala nyt tässä sitten, tämä voi olla väärin tulkintaa nyt, mutta tarkoittaako Heidi Hautala tässä sitä, että päättäjienkin pitää pystyä päättämään isomman alueen asioista pienemmässä piirissä, koska politiikan pitää pystyä liikkumaan rajojen yli. Mä oon täysin eri mieltä. Mun mielestä pitäisi nimenomaan koko ajan tuoda sitä päätöksentekoa lähemmäs ja lähemmäs niitä tavallisia tallaajia. Kyllä, mä luulen, että tarkoittaa. Mä en tiedä, olikohan Heidi Hautala, joka sanoi, että tota noin, sieltä kysyttiin Twitterissä, että niin kuin ajaksi hän Suomen etuun, niin hän vastasi, en tietenkään aja. Tämä oli joku vihreinen, mun mielestä oli kyllä Hautala. Se voi hyvin olla, kuulostaisi hyvin hautalamaiselta lohkaiselta, kyllä tuommoinen noin niin kuin, että oliko se jotenkin, että hän ajaa yhteisiä asioita, ei Suomen asioita? Niin, se on just, kuulostaa karulta toiminnalta. Tämä on tämmöistä ylikansallista politiikkaa ja sen pitää olla mahdollisimman demokraattista. Ja näillä niin kuin näkökohdilla niin mä sitten niin kuin olin jo kannattanut sitä EU-jäsenyyttä siinä vaiheessa, kun mä äänestin sitä Euroopan talousalueeseen liittymistä vastaan. Mutta siinä mä käänsin kelkkan ja jotkut mun tavallaan niin kuin, ehkä siellä niin kuin poliittisessa lähipiirissä olevat ihmiset olivat aika järkyttyneitä,
siinä meni mut vähän välitkin poikki. Tämähän on tunnettua, että jos ihmiset ajautuu niin kuin jossain tilanteessa vastakkaisille puolille, kun on ennen ollut ehkä samaa mieltä, niin sitten tavallaan se voi olla niin kuin hyvin kohtalokasta niiden henkilökohtaisille väleille. Mutta se oli semmoinen. Tuossa mä olen sitä mieltä, että ei pitäisi olla. Siis tuon ei pitäisi mennä noin, vaan pitäisi pystyä keskustelemaan niistä asioista ja olen asiasta eri mieltä. Pitäisi pystyä käymään sitä keskustelua. Ja jos ollaan eri mieltä, niin ollaan eri mieltä. Että se on niin kuin äärimmäisen hieno homma. Ja täytyy sanoa chattiin semmoinen positiivinen huomio. Hieno homma, että Thea for Two on taas tullut pitkästä aikaa myös tänne Suomen suuntakanavaan. Joo, enpä tunne tota noin tyyppiä, mutta tota noin, niin ehkä vihreät on kaikkein eniten juuri sitä, että niiden kanssa ei saa olla eri mieltä, ainakaan maahanmuutosta ja ilmastosta. Ainakaan maahanmuutto on semmoinen, tai seksuaalivähemmistöstä. Niistä ei saa ollenkaan olla, mutta se on tuolloin oli paljon pienempää se, että sai olla eri mieltä, kun tänä päivänä ei saa tietyistä asioista, varsinkaan näiden kanssa olla eri mieltä. Ei missään tapauksessa, joo. Oikein kunnon takin kääntö. Onko niistä väleistä jotkut korkeantunut sen jälkeen? No joo, on ehkä joo. Jotkut vähän ekstreemit ei ehkä, mutta... Politiikassa sanotaan, että asiat riitelee, ihmiset ei, mutta se ei aina pidä ihan paikkaansa, mutta pyrimme totta kai. Hei. Mä veikkaan, että ette oikeasti edes pyri siihen, mutta näinhän se pitäisi olla, mutta näin tämä ei mene, koska suurin osa ihmisistä ei kestä sitä, jos joku on eri mieltä. Joo, ja se on lisääntynyt viime vuosina ihan selkeästi. Ja lisääntyy koko ajan. Ja mitä pienemmistä asioista nykyään, että siis nykyään se riittää suunnilleen se, että onko sä sitä mieltä, että Suomen NATO-jäsenyys on superhieno asia, vai onko sä sitä mieltä, että Suomen NATO-jäsenyys on yhdentekevää, niin se on jo riittävän iso asia siihen, että voidaan nostaa kalapaliikki pystyyn ja hyppiä ja pomppia kuin vappupallot ympäri seiniä. Joo, tässä on ollut viime vuosina ihan, mikä tosi paljon jakaa kansaa, tämä kiukkuun, niin on toi, tietenkin 2015 maahanmuuttokriisi, koronakriisi ja nyt tämä niin kuin Venäjän hyökkäys. Tietysti tässä viimeisessä niin näitä putinisteja nyt on aika vähän, mutta kuitenkin, mitkä tosi nopeasti tullut kolme juttua, mikä tosi paljon niin kuin aiheuttaa pärrän, ei niin kuin hyväksyvät mielet. Niin. Hei, kiitos todella paljon, Heidi. Oli tosi mukava keskustella sun kanssa. Ja tosiaan me jatketaan näitä keskusteluita onneksi hyvin usein, melkein päivittäin välillä. Joo, kiitos Alviina. Joo, kiitos kaikille katsojille. Ja jos teillä tulee mitään kysyttävää mieleen mulle tai Heidille, niin voi laittaa myös kommentteja ja kysymyksiä vielä tulemaan. Kiitoksia kovasti. Se oli sellainen pätkä Alviina Alametsältä. Alviina Alametsähän on siinä mielessä mielenkiintoinen vihreä kuitenkin, että hän on aloitti tämän YouTube-kanavansa silloin hirveällä tykityksellä. Hän teki kaiken näköiset hienot ennakkomainokset ja kaikki muut, ja sitä tuli munkin kanavalla koko ajan tykitti Alviinan mainosta. Alviina pisti isolla rahalla haiseen ja sai 1000 tilaajaa ja teki mitä puoli vuotta ja lopetti käytännössä siihen. Eli Suomen suunnalla on enemmän tilaajia, joo, mutta... Joo, on se nyt enemmän kuin mulla, mutta mutta se käytti varmasti enemmän rahaa siihen kuin siinä. Niin, no jos otetaan niin tilaaja per euro, niin siinä mä varmaan sä voit 100 Alviin. Niin, kyllä. Mutta joo, onko tiedä, jos siellä on yleisöllä jotain kysyttävää, niin nyt kannattaa laittaa kysymyksiä, niin voidaan niihin Sakarin kanssa tässä vastailla. Mutta on aika siis mielenkiintoisia settiä noiden vihreiden keskusteluja kuunnella, kun siis ne on oikeasti, siis, mistä kuulee niin kuin kauas, että ne on niin kuin pihalla, kun seinäkelot. Niin kuin just tämä, että voidaan rikkoa lakia tuosta noin vaan, että ei ole mitään väliä, että jos joku rikkoo lakia tämän asian hyväksi, se on ihan sama. Ei saa tutkia, ei saa hankaloittaa lain rikkomista tämmöisen positiivisen asian takia, niin ihan uskomatonta, siis ei mene niin kuin pienimpään jakeluunkaan menettää homma. Että mä veikkaan, että vihreät esimerkiksi hyväksyy sen, että tehdään niin kuin turhia lastensuojeluilmoituksia ja soitellaan työnantajille ja jos vaikka mitä tällaista saipaa, mitä ihmiset voi tehdä toisen. Mä veikkaan, että vihreät hyväksyy sen, kun ne, toi elokapina on sieltä hienoa, että elokapina voi nyt olla tuolla tiellä ja rikkoa lakia ja muuta vastaavaa, niin käsittämätön tilanne ihan oikeasti, ihan uskomatonta skemboilua. Niin on. Mitä sanot, niin kun... mikä se sanonta nyt on, että keinoja rikkomatta? Eli niin kun...
Se on, jos joku on jonkun niiden ideologian mukaista, niin ne saa näköjään sitten tehdä, mitä huvittaa. Se on juuri näin. Pekka Vesala kysyy, onko tilaajien määrä vai laatu tärkeämpää? Tilaajien laatu on tärkeämpää heti, kun sulla on yli 1000 tilaajaa. Siihen asti se on tilaajien määrä on tärkeämpi kuin tilaajien laatu. Sitten kun on yli 1000 tilaajaa, niin sitten tilaajien laatu on tärkeämpää. Ihan puhtaasti siis sen takia, että sitten kun sulla on yli 1000 tilaajaa, niin sä saat tienattua tällä YouTubella edes vähän rahaa. Ennen sitä sä et pysty tienaamaan tällä YouTubella yhtään mitään, ennen kuin sä oot saanut 1000 tilaajaa, niin sen takia se on tärkeää. Toki ei tällä juuri mitään tienaa, mutta tienaa tällä nyt vähän kuitenkin. Joo, Tuija, kyllä se on ihan täsmälleen sama myöskin vasemmistoliittolaisilla. Se on täsmälleen sama asia. No, ehkä siinä erotuksessa, että ne on kyllä väkivaltaisimpia. Ja vasemmistolaiset? Niin. Okei. Minkä takia? Niin. Miksi susta tuntuu, että vasemmistoliittolaiset on väkivaltaisempi? No en tiedä, siis eikö nyt Antifa on lähellä, mutta Niin se on käytetty, Antifa on varmaan lähempänä kyllä jo vasemmistoa, no, vihreät. Se mikä erottaa vihreät ja vasemmistot, niin se on sellaisia, niin kuin vihreät on tällaisia sinisilmäisiä naiveja, pikkutyttöjä ja näin. Ja sitten vasemmisto on taas enempi semmoista niin kuin norsuvittu naama porukkaa. Mun mielestä se on selvinnyt ero. Onkohan tämä semmoinen luonnehdinta, että tämähän on hyvä lopettaa meidän tämänkertainen perkausvideo. Ei muuta kuin hei, hyvää illanjatkoa kaikille ja muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta. Ja käykää ehdottomasti tilaamassa myös Sakarin oma kanava, Sakari Rajamäki ja mun Niko Riekkovaara kanava. Ja nauttikaa elämästä ja pitäkää toisianne hyvänä ja ajatelkaa kivoja asioita ja koittakaa tehdä kaikkenne, että maailmassa on rauha ja ihmisillä hyvä olla ja sitä kautta näin päin pois. Riekkisillä on ainakin oikeat arvot siihen, että Riekkis voi lähteä seuraaviin missikisoihin. Se on moro! Moi!